Meidän koululaisista on otettu salavideoita koulun käytävillä. Niitä on jaettu TikTokiin ja niissä on arvosteltu koululaisten asuja ja ulkonäköä. Eilen huomasin, että myös musta oli jaettu tilleen video. Videossa annettiin arvosanaksi 2/10 ja siinä haukutaan mun vaatteita ja hiuksia. Videolla on jo yli 100 tykkäystä ja myös kommenteissa naureskellaan mulle. Mitä tälle tilille voisi tehdä? Moikka! Täällä Jenna Someturvalta. Mitä ajatuksia tapausesimerkki herätti? Harva meistä ilahtuu siitä, jos meitä kuvataan salaa tai meistä jaetaan kuvia tai videoita someen ilman lupaa. Lähes kaikista meistä on kuitenkin joskus otettu kuva tai video ilman, että olemme antaneet siihen luvan, ja monista on päätynyt epäimartelevia tai loukkaavia kuvia someen, viestiryhmiin tai muualle nettiin. Kun puhutaan kuvaamisesta, se on yleisillä paikoilla lähtökohtaisesti sallittua silloinkin, kun kuvassa tai videossa näkyy muita ihmisiä. Oikeus kuvata julkisilla paikoilla kuuluu jokaisen sanan ja ilmaisun vapauteen. Ei ole siis rikos, jos kuvaat videota vaikkapa kadulla tai ostoskeskuksessa itsestäsi ja videossa sattuu näkymään taustalla muita ihmisiä. Myös koulu on lain mukaan julkinen paikka. Koulun käytävällä tai luokkahuoneessa tapahtuva kuvaaminen ei siis ole lähtökohtaisesti rikos. Hyviin tapoihin kuitenkin kuuluu se, että toisten kuvaamiseen pyydetään aina lupa. Jos kaveri tai joku muu kieltää kuvaamisen, kuvaamista ei tulisi jatkaa. Meillä jokaisella on oikeus päättää oman yksityisyytemme rajoista. Sitä on tärkeää kunnioittaa. Voi myös tuntua epämiellyttävältä huomata, että muita koululaisia kuvataan salaa ja kuvia jaetaan someen. Tällainen voi helposti aiheuttaa epävarmuutta ja heikentää omaa turvallisuuden tunnetta koulussa. Koulussa puhelinten käyttöä ja kuvaamista voidaankin rajoittaa yhteisillä järjestyssäännöillä. On tärkeää muistaa, että on tilanteita ja paikkoja, joissa on parempi olla kuvaamatta ollenkaan. Toisen kuvaaminen ilman lupaa yksityisessä paikassa, kuten vessassa, pukuhuoneessa tai suihkussa, voi nimittäin olla rikos nimeltä salakatselu. Myös kodit ovat yksityisiä paikkoja, joissa tapahtuvaan kuvaamiseen pitää aina kysyä etukäteen lupa. Missä tilanteissa kuvaaminen voi olla erityisen vahingollista? Onko joitakin tilanteita, joissa kuvaamiselle ilman lupaa voi olla hyvä syy? Monesti itse kuvaamista merkittävämpää on se, mihin ja miten kuvaa tai videota käyttää. Vaikka kuvaaminen olisi ollut ihan sallittua, voi kuvan tai videon jakaminen muille olla rikos. Esimerkki tilanteessa video on jaettu TikTokiin. Oppilasta on arvosteltu videossa ja haukuttu. Myös kommenteissa on naureskeltu. Jos tahallaan halventaa toista esimerkiksi jakamalla hänestä someen nöyryttävän videon ja haukkumalla häntä, voi kyseeseen tulla jopa rikos nimeltä kunnianloukkaus. Lisäksi esimerkiksi yksityisen tai intiimin videon jakaminen ilman lupaa someen voisi olla rikos. Jos videossa näkyisi esimerkiksi, että jotakuta lyödään tai kiusataan, voisi kyseeseen tulla rikos nimeltä yksityiselämää loukkaava tiedon levittäminen. Kun jakaa videoita someen, kannattaa siis olla tarkkana. Somessa asiat voivat lähteä nopeasti leviämään ja harmittomaksi ajateltu teko voi lähteä omista käsistä. Vaikka et pysty hallitsemaan sitä, miten suuriksi videon jakamisesta johtuvat vahingot kasvavat, voit tästä huolimatta joutua kantamaan siitä vastuun. 15 vuotta täyttäneet ovat jo rikosvastuussa teoistaan ja kaikki, myös alle 15-vuotiaat, voivat joutua maksamaan toiselle rikoksella aiheuttamaansa vahingon, kuten henkisen kärsimyksen. Kuvassa tai videossa esiintyvältä kannattaa aina muistaa pyytää lupa jakamiseen. Jos joku toinen on jo jakanut videon someen, saako sitä jakaa eteenpäin? Jos joku jakaa ikävän tai pilkkaavan videon toisesta, se ei anna sinulle lupaa jakaa videota eteenpäin tai kommentoida videota ilkeästi tai naureskellen. Olet vastuussa omista jaoistasi ja sanoistasi. Mitä voit tehdä, jos huomaat, että sinusta on jaettu ikävä video somessa? Jos sinusta on jaettu loukkaava video somessa, se kannattaa ilmiantaa alustalle. Samalla videosta ja videon kommenteista voi tallentaa varmuuden vuoksi todisteita, esimerkiksi kuvakaappauksilla tai näyttötallennuksella. Videon lisänneelle henkilölle tai tilille voi laittaa viestiä ja sanoa, että hän toimii väärin ja pyytää poistamaan videon somesta. Jokainen meistä voi joskus toimia ajattelemattomasti. Usein jo viestillä voi saada videon jakajan ymmärtämään, ettei hänen toimintansa ole oikein.
Esimerkkitilanteessa tilillä on jaettu videoita useammista koululaisista ja videoita on kuvattu koulun käytävillä. Tällaisista tileistä kannattaa aina kertoa koulun aikuisille, jotta he voivat puuttua asiaan ja ratkoa sitä tarvittaessa koko koulun tasolla. Muutenkin asiasta kannattaa puhua jollekin luotettavalle aikuiselle tai läheiselle. Vaikeat tilanteet on helpompi ratkaista yhdessä luotettavan henkilön kanssa. Jos sinusta jaettu ikävä video on erityisen nöyryyttävä tai esimerkiksi hyvin intiimi tai yksityinen, voi myös rikosilmoituksen tekeminen olla paikallaan. Jos sinusta jaetaan kuvia tai videoita ilman lupaa, älä jää yksin. Saat kaikkiin someen ikäviin tilanteisiin matalalla kynnyksellä apua someturvasta. Voit kysyä apua ihan nimettömästi ilman, että kukaan koulussasi saa tietää siitä. Kiitos, kun kuuntelit.